135 metrinen riitti kuudelleen paikkaan. Nyt pitäisi repäistä 5 metriä pidemmälle kuin tämän kärki, tämän kisan kärki. Ja sieltä tullaan kuvitteellinen kärpennahka. Viittaa mukana ja ai mikä hyppy! Aivan loistava hyppy! Ja nyt taitaa tärykalvot olla puhki monessakin paikassa, ne kaikkia vierestä istuvalla todilla. Mutta se on niin käsittämätön hyppy, tämä Ahosen hyppy, että ei voida mitään muuta kuin todeta, että siinä lentää kuningas itse. Katso nyt, hyvä Sylvi sentään, mikä hyppy. Käsittämättömän kova suoritus Jannelta jälleen kerran tähän toiselle kierrokselle, että pikkusen jäi varmasti hampaankolo ensimmäisestä ja nyt tekee kyllä semmoisen pommin tähän, että vaikeisella jäljellä olevien kavereiden on tätä enää lyödä. Janne Ahonen on lähempänä sitä 11 voittoa kuin koskaan. Ja tämä on mäkin ennätys todennäköisesti. On ja tasaiselle tullaan. Hyvä, ettei käy pahasti. Ja siinä nähdään sitten ne hyppäjien erot. Nimittäin Alexander Herr, vaikka vähän tuulikin sotki, hän ei pystynyt hyppyä eilen käsittämään. Ja 55 ja puoli metriä. Janne Ahonen parkkipaikalle oli enää vain todella lyhyt matka.